huomenta ja nyt on siis hevosmessut tänä päivänä eli lauantai on nyt. Ja nyt on siis aamu ja älkää väittäkö tosta pesukoneen äänestä, koska se nyt tossa nyt käy tolleen mahtavasti. Niin tänään ajattelin koota sitä MyDaytä, koska mä menen mun kaverin Ennan kanssa ja voitte tilata sen kanavan tosta alhaalta sitten kun mä laitan sen siihen tai niin kun se on siinä sitten. Niin sitten voitte käydä tilaamassa hänenkin kanavansa. Mutta eka nyt aamutoimit. Ja niin muuten mun pitäisi olla 9:30 ennalla. Sitten me lähdetään joskus 11 aikaan sinne kai. Tai jotain, en mä tiedä. Nyt jotain sinne päin. Aloitetaanpas nämä aamuhommat. Siis oikeesti aina kun mä pesen hampaita, niin aina kun mä pesen hampaita, mulla jää esimerkiksi tämmöset rajat. Sitten vaatteet. Missä mun ratsastushousut? Tässä. Sitten vielä täytyis miettiä paita. Aurinko. Oh my god. Enää noin 15 minuuttia aikaa. Sitten pitäisi lähteä Ennalle. Pitäis ehtii vielä syömään ja meikkaan. Joten auttaanpa syöminen. No niin, nyt me lähdetään sinne. Minä olen Ennalla täällä. Ja mulla on tämmönen... Siinä on yli 50%. Joo, kiva.